Niin hyvää, että haluaisit syödä kaiken yksin, mutta myös niin ihanaa, että haluat jakaa sen läheistesi kanssa. Maista uusi Ingman Creamy Lemon Pie, tehty jaettavaksi. Tämänkin jäätelön löydät Sittarista. Itämaista ruokaa on helppo ja nopea tehdä. Tarvitaan tuote. Mukana kastike, joka sekoitetaan lastuihin. Pannulla homma hoituu. Valmista syntyy alta aikayksikön. Ja nämäkin tietysti Sittarista. Nyt tuli nälkä. Tekis mieli jotain ihanaa pastaa al dente. Maista uudet Felix pakasteateriat. Helposti hyvää makua pakkasesta. Herkkuja ruokapöytään. Sittari hoitaa myöskin nämä. Ja oliko jollain vielä kysymyksiä? Miltä teidän talousnäkymät vaikuttavat? Ollaan toistaiseksi reilusti miinuksella. Jahas, nyt onkin hyvä hetki pitää lounastauko. Nyt on hyvä hetki syödä Hetki Bistro mikroateria. Mukana lisukesalaatti. Ja nyt on hyvä hetki kertoa, että Hetki Bistro mikroateriat löydät Sittarista. Kotimainen Lotus Soft Embo. Välittämistä on huolehtia, että rakkaillasi on mukanaan pehmeää lootusta. Lotus. Niin välität. Pehmeät lootukset löydät Sittarista. Ovi Bistroon on auki. Kun hyvä maku ratkaisee, valitse Saarioisten Bistrosarjan samettinen suppilovahverokeitto tai maukas tomaatti-fetakeitto. Bonjour. Ja nämäkin ärkyt löydät tietenkin Sittarista. Uusi Benecol sitruunahunaja inkivääri. Hellis sydäntä. Vahvista vastustuskykyä. Nämäkin löydät Sittarista. Jos uskallat maistaa, niin nämäkin löydät Sittarista. Joutsen merkitty kiiltotiski. Nämäkin tuoksut löydät Sittarista. Floating in flavor. Packed with protein. It's great to be a cat. From Sittari you can find that. Pilttivälipalat löydät tietenkin Sittarista. Rentoudu. Panda tekee hyvää. Uutuuspussit. Nyt kaupoissa. Rentoudu. Panda-pussit löydät Sittarista. Löydä vahvuutesi. Löfbergs. Ja löydä Löfbergs Sittarista. Välimuistutus. Jokainen meistä on makea just näin. Ollaan siis kivoja toisillemme. #kaveritaidot. Ja nämäkin lentävät kamut löydät tietysti Sittarista. Hartwall Jaffa. Virkistystä ja herkullista hedelmien makua Karibialla, lemoneidilla, appelsiinilla tai ananaksella. Mansikkasitruunakin on. Maku joka makuun. Nämäkin maut tietysti Sittarista. Sittari hoitaa. Joka päivä mä pännen. Sä voit tuottaa hoidon tän.